Sä kuuntelet Rahan vastuu -podia. Mä olen Tiina Landau. Ja mä oon Mika Leskinen. Tää on meidän 13. jakso. Tänään puhutaan kehitysrahoituksesta, päästökompensoinnista ja ilmastoskenaarioista. Raha, vastuu ja sijoittaminen. Oletko koskaan miettinyt rahan vaikutuksia kestävään tulevaisuuteen? Rahan vastuu -podcast tuo keskustelun omia tulkintojaan ajankohtaisista ilmiöistä pitkän kokemuksen tuomalla perspektiivillä. Tavoitteenamme on inspiroida ajattelemaan rahan vaikutuksia kestävään tulevaisuuteen ja tuoda keskusteluun tolkkua. Rahan vastuu -podcastin tarjoaa S-Pankki. Me ollaan saatu vieraaksi Aleksi Lumijärvi. Aleksi on Nordic Development Fundissa töissä ja hänellä on pitkä kansainvälinen kokemus energiamuutoksesta ja siihen liittyvästä ilmastorahoituksesta. Kertoisit sä, Aleksi, omin sanoin vähän sun taustaa ja miten oot tähän pisteeseen tullut? Joo, kiitos ja kiitos kutsusta ennen kaikkea. Nämä aiheet on aina keskusteluarvoisia. Joo, käytännössä niin kuin tämän vuosituhannen ajan näitä on tullut tässä pöyhittyä, näitä asioita, että valmistuin aika lailla just siinä vuosituhannen taitteessa. Ja okei, jo opiskeluaikanahan näitä voin niin kuin ylpeästi todeta, että se mitä teen tänään, niin päätin alkaa tekemään jo opiskeluaikana. Eli olen kauppatieteilijä ekonomikoulutukseltani, tai oikeastaan kauppatieteilijän lisensiaatti tarkemmin sanottuna. Ja opiskelin semmoisia asioita muun muassa kuin ympäristölaskenta toimi, luin kaiken mitä silloin siitä oli kirjoitettu, tein sitä gradun, lisensiaatin tutkimus oli ympäristö- ja energiapolitiikan ohjauskeinojen kilpailukyky- ja kannattavuusvaikutukset teollisuudessa ja näin. Oli jo paljon tämmöisiä ikään kuin transitioajatuksia, että miten tämmöiset asiat voi vaikuttaa niin kuin esimerkiksi teollisuuden menestystekijöihin ja näin. Eli ne ajatukset oli silloin jo opiskeluaikana mielessä. Ja kiinnostavaa, vaikka tänä päivänä, niin kun puhutaan näistä TCFD ja näistä erilaisista nyt rahoitussektorin raportointivaatimuksista ja muista, niin ne on niitä ihan samoja asioita, mitkä oli silloin jo olemassa periaatteessa siinä asiasisällössä. Mikään ei ole muuttunut. Maailma ympärillä on muuttunut aika paljon. Mutta aloitin urani tosiaan sitten, hyppäsin pöyrylle ensimmäiseen ikään kuin oikeaan työpaikkaan. Ja ensimmäiset 10 vuotta urallani tein noin karkeasti ottaen 10 vuotta niin käytännössä konsultointia energiasektorin ja erityisesti tähän niin energiasiirtymään liittyvää konsultointityötä. Ja usein sanon, että se pöyry ja nykyään taitaa olla AFRY nimeltänsä niin tämän pohjoismaisen fuusion myötä. Niin oli mulle tämmöinen mun teknillinen korkeakoulu, että siellä kun suoraan koulun penkiltä keltanokka ekonomi tuli taloon, niin piti opetella turbiinit ja generaattorit ensin ennen kuin otettiin vakavasti. Ja se oli erittäin hyvä semmoinen all-round kokemus ja hyppy syvään päähän energiasektorille ja todella arvokas kokemus. Ja olin sitten Green Stream Networkissa useamman vuoden myöskin sitten konsultointitehtävissä, mutta siellä tuli myös nämä päästökauppa-asiat, alkoi elää siinä vuosikymmenen 2005 paikkeilla, alkoi olla jo aika kuuma markkina ja me rakenneltiin siellä päästökaupparahastoja, joita olin itsekin sitten laittamassa pystyyn ja manageeraamassa ja näin. Ja konsultoinnin lisäksi työskentelin myös niin kuin rahoitusneuvonanto toiminnassa, cleantech, biokaasu, tuulivoimaa, yritys- ja rahoitusjärjestelyjä tuli tehtyä silloin, kunnes sitten tuli mahdollisuus, ja näitä tuli aina tehtyä niin kuin hyvin globaalisti, sekä täällä Suomessa, mutta ihan niin kuin lähes kaikilla mantereilla. Et Pohjois-Amerikassa ja Australiassa en ole juuri mitään tehnyt, mutta kaikkialla muualla sitäkin enemmän sitten. Ja 2014 tuli mahdollisuus hypätä sitten tuonne niin kuin KV-genreen, että globaalisti just pöyryllä ja Greenstreamilla oli koko ajan tehty töitä, mutta aina täällä koti Helsingissä. Ja sain sitten semmoisen 2 vuoden sopimuksen tuolta kansainvälisestä uusiutuvan energian järjestöstä IRENAsta, jossa vedin semmoista pientä uusiutuvan energian rahoitustiimiä. Sitten sen 2 vuotta päätettiin perheen kanssa ottaa tämmöinen vähän niin kuin elämän kokemus, että se oli niin kuin muutenkin tietysti uran kannalta hyvin kiinnostava antoisa kokemus, mutta kyllä siinä oli ajatus muutenkin saada vähän perspektiiviä elämään ja maailmaan. Ja oltiin siellä sitten se 2 vuotta, palattiin takaisin Suomeen ja
ja siitä lähtien oikeastaan on pysynyt tässä KV-organisaatio ja kansainvälinen rahoitusinstituutio kentässä ja nyt on 4 vuotta ollut sitten Nordic Development Fundissa, niin kuin mainitsitkin. Me ollaan Pohjoismaiden omistama julkisrahoitteinen ilmastorahoitusinstituutio ja keskitytään puhtaasti niin kuin kehittyvien markkinoiden ilmastorahoitukseen. Ja sitä tässä nyt on sitten tullut tosiaan 4 vuotta tehtyä nyt tätä. Mielenkiintoinen tausta. Silloin 20 vuotta sitten näiden opiskelu ei varmaan ollut kovin niin kuin ykkösvalinta, tai se on todennäköisesti ollut vähän niin kuin marginaali, mikä sai, oliko näin, ja mikä sai sut sinne tielle? Joo, hyvä pointti. Se niin kuin oli ja ei ollut. Jotenkin itse heräsi, ehkä mä olin niin kuin siinä iässä, mutta 90-luvulla tuli tätä, nämä asiat niin kuin nousi pinnalle. Siellä oli Rioa ja oli Kioton sopimus tai pöytäkirjaa, jos nyt oikein lähdetään tarkasterminologiasta kiinni pitämään ja näin, mutta tavallaan niin kuin maailmassakin alkoi tapahtumaan, mutta olihan se, olet ihan oikeassa, että kyllä se oli semmoista niin kuin vielä kaukana mainstreamista ja niin kuin sanottu, että ympäristölaskentatoimia, tämmöiset niin kuin rahoitukselliset ja investointeja ja tämmöiset kysymykset mua kiinnosti, niin kyllä se oli aika kaukana ajatus, että ei se maailma silloin vielä ollut niille ajatuksille valmis, että se on tässä pikkuhiljaa kypsynyt. Ja mä oon naureskellut sitä, että silloin monet sanoo opiskeluaikana, että toipa onkin kiinnostavaa, että toi on niin kuin tulevaisuuden juttu. Nyt sitten niin kuin vuonna 2015 vielä, kun Pariisin sopimus allekirjoitettiin, niin vieläkin jotkut sanoo, että vau, wow, toi on kiinnostavaa, että toi on tulevaisuuden juttu. Ja, mä oon sanonut tässä viimeiset 10 vuotta, että kyllä tämä on tämän päivän juttu, eikä tulevaisuuden juttu. Että kyllä maailma on muuttunut tässä suhteessa. Ei ollut kyllä mainstreamia silloin. Puhetta oli, mutta aivan. Puhettahan voi olla vaikka ei olisi mainstreamia. Kyllä, kyllä. Mitäs se energiasiirtymä? Sanoit, että sä jo opiskeluaikana katsoit sitä, mutta mitä sillä silloin tarkoitti ja mitä se tarkoittaa nyt? Että onko se jotenkin muuttunut tässä välissä? On muuttunut kyllä ihan hirveästi ja se on tavallaan se, mikä pitää itsensäkin motivoituneena tästä, miten vauhdikkaasti tämä on varsinkin viime vuosina muuttunut. Että näinpä juuri, että silloin jos ajattelee vuosituhannen vaihteessa, niin tuulivoima alkoi just tulla niin kuin mainstreamiin, että alkoi tulla näitä ensimmäisiä niin kuin megawattiluokan tuulivoimaloita. Ne oli edelleen tietysti hyvin tukiriippuvaisia näin, ja aurinkopaneelit tuli siellä perässä sitten jonkun verran ja nyt on sitten ajanut ohi. Mutta että se oli niin kuin ratkaisu mielessä, että mitkä ne työkalut oli, millä ilmastonmuutokseen tartutaan tai millä dekarbonisoidaan. Energiasektori, niin ne ratkaisut oli hyvin paljon vähäisempiä ja ne oli teknistaloudellisesti hyvin paljon vähemmän houkuttelevampia ja huomattavan paljon enemmän vielä tulevaisuudessa. Et se on tietysti muuttunut. Et nyt meillä on ensinnäkin tämä niin laajentunut. Meillä on valtavan paljon laajempi ihan realistinen paletti nyt. Niin kuin mä itse ajattelen, että tässä oikeastaan viimeisen 5 vuoden aikana meillä on vasta ensimmäisen kerran kehkeytynyt. Se on oikeasti ihan niin kuin realistinen oikea niin kuin palettiratkaisuja, jolla oikeasti on mahdollista päästä näihin alle 2 asteen tavoitteisiin. Et se on tietysti ollut niin kuin valtavan hieno muutos. Et nyt se ei ole enää sitä, että voisi olla tätä tai tätä, vaan ne kaikki on vähintäänkin jo jossain niin kuin vähintään aktiivisesti jossain pöydällä ja menossa niin kuin demonstraatiovaiheeseen tai on jo demonstraatiovaiheessa tai on jo kaupallistumassa tai on jo mainstreamia, niin kuin vaikka tietysti tuuli- ja aurinkoenergia on hyviä esimerkkejä niistä. Nyt meillä on näitä, meillä on siihen vaihtelevuuteen, alkaa olla niin kuin paljon tekemistä, mutta alkaa olla jo ratkaisuja näin. Se on niin kuin, se on tietysti niin kuin valtava iso muutos. Ja sitten siihen liittyy just tämä, niin kuin miten sektorit alkaa yhdentymään, niin se tuo myös niin kuin alan ammattilaisille haasteita. Et jos ennen sä keskityit vaikka sähköön ja lämpöön ja ymmärsit aurinko- ja tuulivoimaa ja kaukolämmöä ja CHP-laitokset, niin sä pystyt ihan hyvin niin kuin pelaamaan sillä kädellä, mutta nykyään niin ihminen, joka on siinä kentässä, niin on pakko vähän ymmärtää teollisuutta ja no ehkä silloinkin oli, mutta myös liikennettä ja myös niin kuin monia muita sektoreita, oil and gas-sektoria ihan eri tavalla kuin aiemmin pitää pystyä ymmärtämään, että sä et enää pysty niin kuin olemaan vähän niin kuin lokeroitumaan energiasektorilla johonkin yhteen, vaan että sä pystyt hoitamaan se oma homma, niin on pakko pystyä ymmärtämään laaja-alaisemmin näitä kokonaisuuksia. Minkä takia niitä muitakin pitää sitten ymmärtää? No sen takia just, että kaikki vaikuttaa nyt kaikkeen, että vaikka niin kuin, jos ajattelee kaukolämpö, joka on perustunut polttoon ja
ja teollisuus, jossa monissa ratkaisuissa poltto on ollut niin kuin välttämätön monista syistä. Nyt meillä on tullut uudenlaisia ratkaisuja. Niin kuin sähkö on tulossa teollisuuteen. Teollisuusihmisen, joka on polttanut vaikka kivihiiltä ikänsä tuottaakseen lämpöä ja kemiallisia reaktioita prosessissa, niin sen pitääkin alkaa yhtäkkiä alkaa tulla mahdollisesti niin kuin myös ei ainoastaan vähäpäästöisiä, vaan taloudellisesti kilpailukykyisempiä ratkaisuja. Ne saattaa olla ihan muita toimijoita, jotka niitä ratkaisuja tuo ja kehittää, ja jos sä et tavallaan niin kuin sitä kehitystä ymmärrä, niin sä saatat yhtäkkiä huomata olevasi niin kuin jäänyt jälkeen. Varmaan löytyisi vielä parempia esimerkkejä, vaikka se, että miten sähköinen liikenne tulee vaikuttaa sähköverkkojen hallintaan ja minkälainen dynamiikka tulee siihen, että minkälaista niin kuin vaikka tieliikenne on niin kuin energian kulutusprofiililtaan vaikka, niin se tulee vaikuttaa myös sit siihen, että miten se tulee toimia yhdessä sähköverkkojen kanssa, niin silloin se, joka on toiminut sähkön tukkumarkkinoilla vaikka aiemmin, niin sen on pakko vähän ymmärtää niin kuin liikennesektoria myös, koska se tulee sekä kuluttamaan sähköä hyvin erilaisilla profiililla, se tulee muuttamaan niin kuin sähkön kulutusprofiileja ja sitten se tulee myös tukemaan sähköverkkoja varmaan jossain vaiheessa. Ja sitten niin kuin yhtäkkiä tämä sähkökauppiaan on pakko ymmärtääkin niin kuin liikennesektoria ihan eri tavalla kuin ennen ja nähdä, mitä siellä on tulossa, mitkä liikennesektorit tulee sähköistymään ja mitkä ei ja niin poispäin. Asiat niin kuin vähän kompleksisoituu. Asiat kompleksisoituu tosi paljon. Sitten yksi tärkeintä, että kilpailua voi tulla jostain yllättävästä suunnasta, että sä yhtäkkiä huomaat, että kun sä olit vaan katsonut tätä sun omaa asiaa, niin jostain muusta suunnasta, jolta ihan muulta sektorilta tulikin joku ratkaisu, joka teki tästä sun jutusta niin kuin täysin tarpeettoman. Että pitää koko ajan sekin ymmärtää. Joo. No mitä sitten, että nyt sä oot siellä Nordic Development Fundissa, että sä oot vähän siirtynyt roolista toiseen, niin mitä te teette ja miksi sä juuri tätä haluat nyt tehdä? Joo, mä oon todellakin niin kuin sanottu, niin aina tehnyt töitä niin kuin globaalissa genressä ja mua kiinnostaa tämä energia ilmasto nimenomaan niin kuin globaalina kysymyksenä ja aina kiinnostanut ymmärtää se kokonaiskuva. Ja tässä vuosien mittaan tässä on vaan käynyt niin, että mua on alkanut nuo kehittyvät markkinat yhä enemmän kiinnostaa ja ne tarpeet ja haasteet siellä. Ja NDF on paikka, joka keskittyy juurikin siihen. Ja me ollaan tosiaan tämmöisenä niin kuin valtioiden omistama rahoitusinstituutiona, niin meillä on kyky ja meillä on mandaatti ottaa riskiä ja tehdä semmoista rahoitusta, mitä yksityinen sektori ei pysty tekemään ja sillä tavalla katalysoida sitten yksityisiä sijoituksia saada mukaan, kun me otetaan enemmän riskiä ja ollaan varhaisemmassa vaiheessa aktiivisemmin mukana, niin sillä sitten saada yksityisiä sijoittajia mukaan. Ja se on niin kuin yksi aspekti, mitä me tehdään. Se on asia, joka mua kiinnostaa hirveästi. Se on ihan, mä pidän sitä tavallaan jo niin kuin älyllisesti kiinnostavana haasteena, sen lisäksi, että mä pidän sitä hirveän tärkeänä asiana tehdä, niin nyt saa keskittyä siihen puhtaasti, että miten kehittyvillä markkinoilla saatais niitä pääomia liikkeelle, niitä ratkaisuja skaalattua, että ne ei oikein missään skaalaudu tarpeeksi, mutta kehittyvillä markkinoilla ne vasta heikosti skaalautuukin tällä hetkellä, jos edes voidaan puhua mistään skaalautumisesta. Ihan lyhyesti, sä olit siellä Emiraateissa, niin minkälainen toimija se on ja tälleen niin kuin ei siellä asuneen ainoastaan joku sen kerran lomailleena, niin yhdistyy öljyyn tai öljyn myyntiin riippuen mistä Emiraatista on kyse siellä, mutta miten ottaako ne oikeasti tosissaan siellä tämän uusiutuvan ja näkeekö ne heidänkin niin kuin kehityskulun kymmeniä vuosien päähän, että öljy ei ehkä ole yhtä kriittinen asia kuin tällä hetkellä? Hyvä pointti. Tosiaan tämä kansainvälinen uusiutuva energiajärjestö pitää pääkonttoriansa Abu Dhabissa, jossa me asuttiin. Ja se voi kuulostaa monesta niin kuin eksoottiselta. Ehkä se vähän onkin, että siellä niin kuin öljymaailman keskuksessa niin on sitten kansainvälinen uusiutuva energiajärjestö. Mutta se toisaalta ehkä on niin kuin viesti myös siitä, että Emiraatitkin on jo pitkään halunnut ja pyrkinyt kehittämään näitä asioita, ollut aktiivinen. Heillä on nämä omat
mitä nämä on suomeksi, sovereign wealth fundit, nämä, jotka sijoittaa siis näiden rikkailla mailla on tämmöisiä omia rahastoja, jotka sijoittaa sen rikkaamaan varallisuutta, niin heillä on myös, ja kyllä he on tehnyt pitkään jo paljon myös sijoituksia sit puhtaaseen, ja totta kai ne on hirvittävän pieniä verrattuna siihen öljybisnekseen siellä mutta kyllä tämä tosissaan otettiin silloin jo, ja on otettu siellä jo pitkään. Ei ne sokeita eikä tyhmiä ole sielläkään päin maailmaa, että fiksua porukkaa, jotka näkee, mitä maailmassa tapahtuu. Totta kai se öljy on niille tärkeä. Me nähdään monissa muissakin maissa, että jos on joku elinkeino tai joku energialähde, johon nojataan paljon, niin se siirtyy, vaikka sä haluaisit, niin se siirtymä ei ole niin helppo. Ja toki niin kuin öljyä tullaan varmasti maailmassa käyttämään vielä jatkossa, niin se ei he ole mitenkään varmasti niin kuin kauhealla kiireellä siitä eroon pyrkimässä. Ja varmasti siellä on ja onkin konservatiivisempaa näkemystä monella taholla siitä, että kuin pitkään ja paljon sitä öljyä vielä maailmassa tarvitaan. Mutta ihan niin kuin kaikkialla, niin sitten on myös niin kuin progressiivisempia, jotka näkee sen muutoksen ja tavallaan sen riskin, että se onkin nopeampi. Heidän kannaltaan tavallaan siinä mielessä riskin, niin kuin valtion budjetin kannalta riskin. Tai sitten mahdollisuuden, että se muutos onkin nopeampi. Ja kyllä se on kyllä hyvin tiedostettu asia sielläkin. Ja on näitä niin kuin Masdar ja muita, jotka on näitä globaaleja puhtaan energian investoreita, näitä isoja developereita ja investoreita maailmalla. Niin se on niin kuin Abu Dhabin oma valtionyhtiö käytännössä. Käytännössä Saudeilla on kanssa tämä Aqua Power, joka on näitä isoimpia developereita ja uusiutuvan energian investoijia maailmassa. Että kyllä ne näihinkin asioihin panostaa. Ja sitten siinä oli varmasti emiraateilla myös, heillä on halu niin kuin saada jollain muullakin keinolla niin kuin tämmöistä asemaa kansainvälisessä politiikassa kuin pelkällä niin kuin öljyllä. Niin se, että on tämmöisiä kansainvälisten organisaatioiden pääkonttoreita maassa, niin se kans nostaa profiilia jonkun verran ja näin. Niin hyvin aktiivinen ja dynaaminen maa, joka haluaa niin kuin, kehittyä, olla niin kuin, kehityksen kärjessä ja merkittävä niin kuin, myös poliittinen toimija maailmassa ja näin. Ja kyllä ne aktiivisesti kehittää näitäkin asioita. Jos sitten mennään tähän kehitysrahoitukseen, niin ensinnäkin me haluaisimme ymmärtää vähän paremmin, että mitä niitä eri kehitysrahoituksen muotoja oikein on. Itse olen opiskeluaikana parissakin kehitysprojektissa olin mukana ja lueskelin silloin sitä DDED-kirjaa, jossa kritisoitiin sitä, että annetaan rahoitusta suoraan sinne valtion budjettiin ja kaikkea, mitä siihen liittyy, kaikkea korruptio ja muuta. Mutta sitten tämä taas, mitä sinä olet tehnyt, tämähän on hyvin, hyvin erityyppistä ja lähempänä, niin kuin, onko jopa niin kuin lähempänä pankin toimintaa ja sitten taas on sitä yksityistä rahaa ja vähän sanoitkin sitä, että tämä niin kuin julkinen raha auttaa saamaan sitä riskimarkkinaehtoista rahaa, niin voisitko ihan käydä läpi, että millaista rahoitusta on ja miksi näitä eri muotoja tarvitaan ja missä niillä tavallaan on sitten paikkansa? Hyvä kysymys. Mä en ehkä semmoista ihan täysin kattavaa, jos mä vähän yksinkertaista ja lyhyen tarinaa, mutta tavallaan se on myös hyvä kertomus niin kuin Nordic Development Fundista ja mun mielestä myös niin kuin yleisesti pätevä kertomus. Eli voidaan ajatella, että yhdessä päässä voi olla just tämmöinen niin ihan puhdas just niin kuin budjettitukea ja sit on ihan tämmöistä niin kehitysapurahoitusta ja se budjettirahoituskin voi olla periaatteessa ihan lainarahaa tai tukirahaa periaatteessa, mutta sit on ihan niin kuin kehitysapurahoitusta ja tämmöistä kehitysyhteistyörahoitusta ja tällaista, joka on usein niin kuin lahjamuotoista. Et sitä tarvitaan semmoisiin kohteisiin, joissa ei ole tavallaan niin kuin kaupallista logiikkaa. Et kaikki maailmassahan ei toimi niin kuin kaupallisen perustein, kaikille ei ole business caseja, niin silloin tarvitaan sen tyyppistä rahaa. Pitäisikö olla? Ei kaikille pidä, kaikille ei oikein helposti voi olla. Se on ihan suora rehellinen vastaus, että mun kanssa ollaan eri mieltä tästä, mutta mä vaan näen tosi paljon asioita, jotka mun mielestä niin kuin ei toimi markkinoina välttämättä niin hyvin. Hirveän paljon voisi niin kuin esimerkiksi ulkoistaa tietyllä, että se kontrolli säilyisi selkeästi valtiolla, mutta niin kuin se hankki sinne jotkut asiat sitten yksityisiltä, mutta silti kyllä mä näen ihan puhtaasti kyllä sen että tarvitaan paljon muutakin kuin
niin kuin markkinoiden rakentamista, vaikka ne markkinatkin olisi niin kuin poliittisesti sitten insentivoituja. Mutta kun meillä on täällä korkean tulontason maissa, niin verotuloja ja muita, millä me katetaan toimintamme, niin kehittyvissä maissa ei semmoisia tuloja ole, jolloin sitten on niin kuin oikein ja kohtuullista, että heidän tarpeitaan sit katetaan sitten ehkä myös meidänkin varallisuudella ja tuloilla jonkun verran. Ja sille on oma paikkansa siellä just, missä ei ole tavallaan business caseä niin sanotusti. On paljon tämmöistä vaikka vesihuoltoon, kaikenlaiseen semmoiseen julkiseen infraan liittyvää, jossa ei välttämättä ole niin kuin jossain kehittyvässä maassa vaikka niin kuin business caseä, tai voi olla niin kuin terveydenhuolto ja koulutukseen liittyvää. Niissäkin voi olla siis ilmastonäkökulma, esimerkiksi adaptaationäkökulmaa tai muuta, niin ne on helposti semmoisia, joita ei oikein rahoiteta muulla kuin julkisella rahalla, ne ei ole semmoisia niin kuin business caseä niin sanotusti. Ja se on osa, mitä esimerkiksi NDFkin tekee, merkittävä osa NDFn toimintaa. Tehdään hyvin paljon töitä yhdessä kehityspankkien kanssa ja sitten muiden vastaavan tyyppisten toimijoiden kanssa. Tämmöisiä niin kuin lahjarahaohjelmia. Siellä voi olla sitten esimerkiksi ihan tämmöisiä niin kuin tulvien torjuntaa ja kaikkea tällaista niin kuin adaptaatiojuttua, rannikoiden suojelu, erosion torjuntaa, kaikkea tällaista, mitä sitten tehdään tämän tyyppisellä rahalla vaikka kehityspankkien kanssa yhdessä ja näin poispäin. Ja me tehdään sellaistakin toimintaa hyvin aktiivisesti. Ja sitten jos ajattelee niin kuin toinen, ja sitten tässä puhutaan englanninkielellä, tässä genressä usein käytetään termiä niin kuin donor, että et silloin puhutaan niin kuin valtioista, jotka antaa niin kuin joko ihan ministeriöstä tai sitten on tämmöisiä niin kuin donor agencyjä, niin kuin, vaikka niin kuin development agencyjä, jotka tekee tämän tyyppistä rahoitusta. Sitten on tämä niin kuin vähän kaupallisempi kehitysrahoituspuoli, jolloin puhutaan usein niin kuin Development Finance Institutions, DFI on se, mitä termi usein käytetään. Finnfund on Suomessa tämmöinen niin kuin DFI, Development Finance Institution, kun sitten taas tätä niin kuin tätä lahjamuotoista rahaa enemmän esimerkiksi menee tuolta niin kuin UM:n kautta. Ja sitten vaikka niin kuin Ruotsissa ja Norjassa on omat instituutionsa myös niille sille lahjarahalle. Ja sitten on tosiaan tämä DFI, tämä kaupallisempi rahoituspuoli, ja NDF tekee myös sitä puolta. Et siinä sijoitetaan sitten, ja nimenomaan nyt mä käytän termiä sijoittaa tai rahoittaa, eli puhutaan just paljon uusiutuvasta energiasta, aurinkoenergiaa, vesivoimaa, vaikkapa Afrikassa, ne on niin kuin ne keskeisiä asioita. Siellä voi olla niin kuin maatalouteen tai ruokaa, niin kuin food supply chainiin liittyviä niin kuin ruokaketju investointeja, tämmöisiä, jotka on ihan kaupallista toimintaa, mutta jotka on tietysti kehityksen ja ilmaston kannalta täysin kriittisiä asioita, niin silloin kun on se kaupallinen keissi, niin silloin mun mielestä on myös niin kuin vastuullista tehdä sitä kaupallisin ehdoin, tai sanotaan, että niin kaupallisin ehdoin kuin se on mahdollista. Et sitten on sitä rajamaastoa, missä ei ole ihan täysin kaupallisia keissejä, mutta jotka niin kuin markkinoiden kehittyessä ja toimijoiden kehittyessä ja niiden maiden kehittyessä voi kehittyä kaupallisiksi ratkaisuiksi, niin jotka kuitenkin tarvitsevat tämmöistä julkista työntöä vähän ja riskinjakoa ja muuta, niin me tehdään paljon just tämmöistä, että me investoidaan, otetaan niin kuin jossain rahoitusrakenteessa, me saatetaan rahoittaa vaikka sijoittaa rahastoon, joka sijoittaa aurinkoa, tuuli, energiaa, vesivoimaan, ja me tehdään tämmöisiä blended finance-rakenteita, missä me sijoitetaan sitten tämmöiseen niin kuin junior tranche, kun puhutaan tämmöistä riskiauttavampaa pääomaa, ja sitten sillä saadaan yksityisiä sijoittajia mukaan, jotka sijoittaa tämmöisen niin kuin senior tranche, niin kuin senioripääomaa, ja se ajatus on se, että jos riskejä toteutuu, niin silloin tämä juniori-investori tavallaan niin kuin kokee ne tappiot ensin ja suojaa, on tavallaan bufferina niille yksityisille sijoittajille niin kuin jonkun aikaa, että jos asiat menee hiukan pieleen, niin ei heti näy sitten yksityisessä sijoittajien tuotoissa välttämättä. Joo. Te vähän niin kuin silotatte tietä. Joo, tietä nimenomaan. Tässä niin kuin nyt aika tällainen kapeasti kerrottuna, mutta tällaisia aspekteja ja just nämä DFI commercial, nämä kaupalliset investorit ja sitten tämä lahjaraha
puoli, niin mä sanoin, että NDF on tietyllä tavalla vähän niin kuin siinä välimaastossa. Me pystytään tekemään vähän niin kuin joustavasti molemman suuntaisia, mutta me yritetään olla olematta ihan kuitenkaan täsmälleen kumpaakaan. Eroaako teidän kiinnostus sen transaktion jälkeen, jos miettii tätä NS-lahjoituspuolta tai sijoituspuolta? Oletteko te yhtä kiinnostuneita seuraamaan, miten sitä rahaa käytetään tai miten se investointi etenee riippuen, että oletteko te sijoittajana vai oletteko te antanut vaan niin kuin rahaa? Kyllä me molemmissa tapauksissa seurataan sitä ihan niin kuin hyvin niin kuin tarkkaan ja kyllä me niin kuin joka kvartaali saadaan kyllä tieto plus sitten muu yhteydenpito, että mitä siellä tapahtuu. Ja kyllä niitä molempia. Mä ymmärrän, mitä sä niin kuin haet takaa, että onko niin, että niin kuin lahjarahaa suhtauduttaisiin jotenkin vähän, miten voisiko sanoa, välinpitämättömämmin tai muuta. Mä en näe, että ainakaan meillä, mä en osaa isommassa kuvassa sanoa, että olisiko siinä perää vai ei, mutta meillä kyllä niitä mun mielestä kohdellaan hyvin samankaltaisesti ja niillä on muutenkin aika niin kuin samanarvoinen asema, että jos ajattelee ihan volyymimääräisesti ja muuten, niin me tehdään niin kuin molempia aivan hyvin paljon, että ei ole niin kuin kaukana 50-50 jakaumasta siinä mielessä. Just. Miten sitten noita vaikutuksia ja riskejä arvioida etukäteen ja sitten sen, tavallaan sen niiden hankkeiden aikana? Mietin, että varsinkin sitä ehkä, niin kuin, jos menee vaikka se ilmaston ulkopuolelle, jos miettii vaikka sosiaalisia vaikutuksia ja muita, että onko ne eri tavalla ehkä hallussa ja sitten mietin riskejä, että onko jotain, minne te vaikka, että kun kehittyvillä markkinoilla tunnetusti voi olla kaikenlaista autoritääristä hallintoa ja liiketoiminnan etiikan riskejä ja muita tällaisia epävakaita ympäristöjä, että onko jotain sellaista rajaa, että minne ei voi ylipäänsä mennä tekemään tällaisia hankkeita. Ja sitten jos mennään, niin mitä sille ehtoja asetetaan, että voidaan sitten toteuttaa sitä rahoitusta? Joo, meillä on omat niin kuin tiukat kriteerit, mitä me vaaditaan niiltä sijoituskohteilta. Et tietysti niin kuin taloudellisen näkökulmat on yksi, mutta sitten on tietysti niin kuin nämä vaikuttavuusasiat. Niin kuin todettu, että me ollaan ilmastorahoitusinstituutio, niin 100% kaikesta rahasta, mitä me maailmalle kylvetään, niin täytyy olla ilmastorahoitusta, että se ei saa olla mitään muuta. Mutta sitten meillä on myös vahva mandaatti, että sen lisäksi meidän pitää tavoitella myös muita kehitysvaikutuksia ja Pohjoismaissa esimerkiksi tämä ja pohjoismaisessa kehityspolitiikassa esimerkiksi tämä sukupuolten tasa-arvo, gender equality, SDG5 on tärkeä asia, niin se on meillä myös niin kuin hyvin tämmöinen korostunut. Ja sit siellä on näiden kahden lisäksi 15 muuta SDGtä ja sitten niin kuin meillä on tiettyjä painopistealueita, mitä me yritetään tavoitella. Jotkut muut kehitysrahoituslaitokset tavoittelee jotain muita SDGtä tai aika monesti on niin kuin vähän erilaisia sitten niitä vaikutuksia, joita tavoitellaan ja seurataan. On niistä tietysti paljon overlappia, mutta ei ole niinku kahta instituutioa, joilla olisi niinku täysin samat varmaan. Ja sitten ne vaihtelee vähän case by case, että mikä on niinku missäkin relevanttia seurata. Et jos ajattelee ensin tätä niinku vaikuttavuuspuolta, niin me niinku tavoitellaan tiettyjä vaikutuksia. Sitten me katsotaan, kun me löydetään semmoisia vaikutuksia edistävä hanke, niin että mitä muita positiivisia vaikutuksia täällä voisi olla, ja sitten me mietitään se meidän niin kuin tavoitteasetanta ja mittaristo ja se raportointijärjestelmät sitten niin kuin justeerata. Et meillä on semmoinen oma results management framework, joka on niin kuin hyvin kattava, ja sitten niin kuin case by case me mietitään, että mitä mistäkin caseista me halutaan niin kuin seurattavan siinä meidän omassa isossa kuvassa. Mutta sitten on niin kuin eri kysymys ehkä on just toi, että mitä niin kuin jos jotain niin kuin tämmöisiä hankalia, jos vaikka niin kuin jonkun maan tilanne tai jotkut sektorit tai näin, niin sitten, no meillä on tietysti tämmöisiä niin kuin exclusion listejä, niin kuin kaikilla rahoilla varmaan yksityiselläkin puolella tyypillisesti on, että ihan mihin tahansa toimintaa ei voida, meillä on aika pitkä lista, mihin me ei voida sijoittaa, vaikka se kuin myytäisi meille ilmastorahoituksena, että vaan jos on erittäin nollapäästöinen kasino jossain kehittyvässä taloudessa, niin me ei vaan voida rahoittaa sitä, jos se on kasino tai net zero rynnäkkökivääreitä ei voida rahoittaa, mutta pitkä lista. Ja sitten jos puhutaan biopolttoaineista, niin meillä on tietysti siellä on ne omat haasteensa ja meillä on niin kuin aina tietysti hyvin tarkkaan katsotaan, että käytännössä mitä me rahoitetaan, niin niiden pitää niin kuin allekirjoittaa, että näihin toimintoihin ei senttiäkään mene. Ja sitten se on sopimusrikkomus, jos menisi. Ja sitten tullaan tähän valtiojuttuun, että meillä ei niinku sellaista
formaalia ehkä niin ole. Me yritetään pistää meidän resurssit tuonne matalan tulotason ja matalan keskitulotason maihin ja yritetään välttää niin kuin kauheasti ylemmän tulotason maita. Me nähdään, että tämä meidän tyyppinen raha, niin sen vaikuttavuus ja sen tarve on suurempi siellä niin kuin kehittyvillä markkinoilla vielä enemmän siellä niin kuin matalatuloisemmassa päässä sitä kenttää. Se on niin kuin semmoinen meidän fokus, mutta sitten just, että maita, mihin ei esimerkiksi voitaisi sijoittaa, niin joo. Sitten on näitä, mitä tässä nyt mainitsisi esimerkkinä, mutta sanotaan vaikka, että nythän esimerkiksi Myanmarissa on ollut isoja ongelmia me tehdään tosi paljon Aasian kehityspankin kanssa yhteistyötä ja näin, niin jos ei nyt kategorisesti niin kuin kieltäydytä ja tavallaan niin ekskluudata, suljeta sitä ulos tyysti, niin nyt tässä viime aikoina esimerkiksi on ollut ehkä vähän hankala asia nyt sitten vaikka tehdä ilmastorahoitusta Myanmarissa niiden haasteiden takia, mitä siellä on. Ja käydään paljon keskustelua tietysti sitten muiden tahojen kanssa, että miten tässä nyt pitäisi toimia. Sä mainitsit tuon vaikuttavuuden tuossa yhdessä vaiheessa. Se mittaaminen on aika vaikea, ainakin mä itse en ole oikein löytänyt niin kuin sellaisia, no absoluuttista totuutta ei varmasti ole olemassakaan ja on erilaisia yritelmiä, mutta itse aina palaan siihen liikevaihtoon, millä tuotetaan jotain positiivista ja sen jälkeen yritetään niin kuin poissulkemalla katsoa, että onko ongelmia jossain. Miten sä niin kuin itse näet tämän vaikuttavuuden mittaamisen tai arvioinnin? Joo, se on vaikeeta. Se on, niin kuin tuossa sanoin just, että ei tässä meidän kentässä varmaan kahta rahoittajaa, jolla olisi niin kuin samanlainen mittaristo, jotenkin yhtenevä seuranta. Et ei käy kateeksi tavallaan tässä mielessä niitä sijoituskohteitakaan, että jos me sijoitetaan vaikka johonkin rahastoon, kehitetään jonkun fundimanagerin kanssa yhdessä joku rahastokonsepti, ja sitten meitä on vaikka 5 tai 7 jotain kehitysrahoituslaitosta, meillä on kaikilla niin kuin omat exclusion listit ja omat indikaattorit ja muut, ja sitten niiden tehtävänä on sit niinku niputtaa se kaikki semmoiseksi käteväksi results management frameworkiksi, jonka pohjalta ne sitten raportoi kuitenkin niinku ei jokaiselle erikseen, vaan semmoisella niinku rahaston omalla yhtenäisellä, jonka pitäisi ottaa sitten huomioon kaikkien joka ikisen sijoittajan yksilölliset vaatimukset tämmöisen raportoinnin suhteen. Niin kuin sanottu, että meilläkään se ei ole, että me seurattaisiin samalla tavalla samoja vaikutuksia kaikissa keisissä. Pakko vähän niin kuin, pakko vähän fokusoitu, että se siinä uppoo kyllä aikamoiseen suohon aika nopeasti, jos sitä lähtee niin kuin liian niin kuin täydellisyyteen pyrkien tavoittelija. Se on kyllä haaste. Että tässä kentässä noin, ja nykyään muuallakin SDG, että hän on niin kuin saavuttanut semmoisen aseman, että se on usein se framework, josta käsin niin kuin tätä vaikuttavuutta mitataan. Ja sitten niin kuin niiden puitteissa nämä Sustainable Development Goals. Ja siellähän on sit niin kuin siellähän on ihan niitä indikaattoritason ohjeistuksia ja suosituksia, että mitä ja miten mitata. Ja kyllä nämä, niin kuin mekin ja monet muut, niin sieltä niin kuin ammennetaan sit niitä. Mutta sitten käytännössä tulee eri valtioiden erilaisia vaikka poliittisia tavoitteita ja prioriteetteja. Halutaan edistää enemmän tätä kuin tätä ja halutaan sitten myöskin niin kuin mitata enemmän niin kuin jotain joka on välttämättä ihan niin kuin siinä SDG-mittaristossa ja niin poispäin. Ja sitten se kuitenkin vähän aina hajoaa. Ei siihen oikein valitettavasti ole mitään superhyviä ratkaisuja tullut vastaan, mutta mä oon ajatellut niin, että se on tavallaan se minimivaikutus, joka me saadaan niin kuin sieltä mitattua. Meillä jää niin kuin paljon vaikuttavuutta mittaamatta, kun me ei voida niin kuin kaikkea mitata. Niin sanoin joskus, että jätetään, niin kuin joskus rahoituspuolella puhutaan, että että jos ei saatu niinku diilistä kaikkea irti, niin jäi rahaa pöydälle. Aivan. Niin sanoin, että me vähän niinku vaikuttavuusmielessä, niin me jätetään vähän niinku vaikuttavuutta pöydälle niin sanotusti, että meidän vaikutukset on laaja-alaisempia kuin mitä ne sen meidän niinku monitorointiframeworkin puitteissa niinku saadaan sitä informaatiota. Että sit siellä niinku varmasti tapahtuu myös semmoisia positiivisia vaikutuksia, mitä me ei vaan niinku pystytä mittaamaan. Just näin. Meidän pitää varmaan mennä agendassa eteenpäin, ehditään käsitellä näitä oliko sulla jotain vielä no, tähän? No mulla oli yksi kysymys, anna mennä. Vielä. Mietin, että kuinka paljon nyt kotilaisuus kysyy tällaista huippuosaajalta, niin kuinka paljon ne sitten tulee sieltä valtiolta ne agendat, että mihin, että paljon te saatte siinä teidän putiikissa sitten päättää, että mitä tavallaan vaikutuksia lähdetään sitten hakemaan, että
Että paljon siinä on sitten sellaista, että millainen asia tavallaan ja kuka sen sitten oikein päättää, että mihin vaikka Suomessa tällaista rahoitusta noisiin kohteisiin annetaan? Joo, toki siinä on niin kuin pitääkin olla niin kuin omistajaohjausta, että jos on Suomen rahaa, niin Suomella on oikeus tietysti sit sanoa, miten sitä rahaa halutaan käytettävän. Me ollaan pohjoismainen organisaatio, niin siellä on 5 Pohjoismaata muodostamassa sitä meidän mandaattia ja tätä meidän niin kuin purposea ja meidän strategiaa. Ja sieltä, kyllä se niin kuin sieltä, toki se on siis niin kuin organisaatio ja johto sitä, vaikka nyt jotain strategiaprosessia niin kuin johtoista vetää, mutta kyllä ne semmoiset päälinjat tietysti tulee sieltä rahoittajilta. Sitten kun se lähtee isompiin KV-organisaatioihin, vaikkapa Irena, jossa olin töissä, joka nyt on rahoitusinstituutio, mutta kuitenkin tämmöinen niin kuin kansainvälinen organisaatio, tai jos puhutaan näistä isommista kehityspankeista, Afrikan tai Aasian kehityspankit tai maailmanpankit, siellä on sitten niin kuin kymmeniä ja toista sataa jäsenmaata voi olla näissä organisaatioissa, niin silloin se tietysti se, miten nyt sanoisi, se päätöksenteko on sitten sellaista, mitä se on semmoisessa, että siinä tietysti yksittäisten maiden on hankalampi työntää sitä omaa agendansa sitten. Sitten siinä on ehkä sitten myös niin kuin julkiselle niin kuin valtiorahoittajille myös sit kysymys, että kuinka paljon rahoittaa kahdenvälisesti, jolloin pystyy itse enemmän vaikuttamaan myös ehkä siihen tekemiseen versus, että kuinka paljon kanavoi monenkeskisen rahoituksen kautta, jolloin saat siellä yksi monien joukossa sitten rakentamassa sitä sen rahoituslaitoksen agendaa ja strategiaa. Se riippuu tällä tavalla tietysti hyvin paljon sitten, minkälaista se päätöksenteko on. Mutta kyllä ne isot linjat tietysti täytyy tulla sieltä rahoittajalta. No niin, mennään seuraavaan aiheeseen sitten. Meillä on oikeastaan pari juttua käsittelemättä, eli päästökompensointi ja ilmastoskenaariot tässä. Ja tiedän, että ilmastoskenaariot on Aleksin lempiaihe. Jätetään niille vähän enemmän aikaa. Sivutaan nyt pikkusen tätä päästökompensointia. Ja päästökompensoinnistahan puhutaan paljon. Se on Suomessa ainakin jokunen vuosi sitten. Se oli paljon tapetilla. Meillä oli jotain lainsäädännön kukkasia, että se oli niin kuin laitonta toimintaa. Ja nyt käsittääkseni se on niin kuin järkiperäistymässä, ellei ole jo järkiperäistynyt. Ja se on paremmin mahdollista. Mutta mitä sä, Aleksi, näet niin kuin päästökompensoinnin? Mitä se ensinnäkin on ja miten sitä tehdään ja mitä sillä pyritään saavuttamaan? Joo, siis lyhyesti päästökompensointi tarkoittaa sitä, että sen sijaan, että itse vähentäisin omia päästöjä, nyt vaikka vähentämällä auton ajamista tai muuta lentämistä, niin päästän niin kuin ennenkin, mutta sitten mä rahoitan jotain päästöjä vähentävää tai hiilinieluja lisäävää toimintaa jossain toisaalla, joka sitten nettomääräisesti sitten kuittaa näitä mun päästöjä. Ja jos mä oon ikään kuin rahoittanut sen toiminnassa muualla, mä voin laskea sen omaksi hyväkseni, että näin ylätasolla. Onko se nyt vähän niin kuin hyvän omantunnon ostamista? Jos sen tekee kunnolla, niin kuin se pitäisi tehdä, niin ei ole. Se on, jos sitä tekee oikein hyvillä kriteereillä ja vastuullisesti, niin se on erittäin hyvä ja tärkeä keino tässä yksi monista tarpeellisista asioista tässä ilmastotaistelussa. Mutta toki siis on tätä viherpesua ja se on ihan aito ongelma, en mä sitä kiistä siis. Et on myös semmoista kompensointia, joka ei ehkä johda sit todellisiin päästövähennyksiin. Sen kanssa pitäisi tehdä niin kuin paljon töitä, jotta sitten sitä oikeaa kunnollista kompensointia, että sen uskottavuus niin kuin säilyisi ja sit sitä kautta siihen myös ehkä kanavoituisi pääomia enemmän. No mitäs se lisäisyys on tässä keskeinen käsite, että mitä se tarkoittaa ja miten se taataan? Että tästä oli itse asiassa just jokin aika sitten John Oliverkin tällaisen komediapätkän teki tällaisen ison storyn siitä, miten, että eihän nämä nyt vähennä oikeasti päästöjä. Ja ihan, että mistä sen tietää, että lähtee sellaiseen hankkeeseen, joka oikeasti vähentää päästöjä? Joo, tämä lisäisyys on, se on kyllä
mun lempi-inhokki asioita tällä alalla, jota ei oikein kerroisi arkuun pääse. Se, ensinnäkin sen takia, että, se on niin, että jos lähdetään nyt, pyysit lyhyitä vastauksia, niin aloitetaan tieteen filosofiasta. Kuulostaa hyvältä. Lisäisyys on asia, jota ei koskaan pysty täysin varmasti todistamaan. Niin. Lisäisyys on, siinä on kyse kontrafaktuaalisesta päättelystä, eli suomeksi jossittelusta. Eli yritetään päätellä ja todistella jotain, jota niin kuin tosiasiallisesti ei tapahtunut. Kontrafaktuaalinen kuulostaa niin, paljon paremmalta kuin jossittelu. Mutta mä en olisi tiennyt sitä. Eli lisäisyydessä yritetään ikään kuin todistella, että mitä olisi tapahtunut, jos. Mutta jos me toteutetaan nyt, että mä maksan sulle, että sä vähennät sun päästöjä, niin mun ei tarvi vähentää päästöjä. Mm. Ja sit sä sanot, että en mä ois kyllä vähentänyt päästöjä, niin jos mä en ois maksanut sulle. Mutta mistä sen tietää, että oisitko sä vähentänyt vai et? Ja no, nyt kun mä maksan sulle ja sä vähensit päästöjä, niin nyt meillä pitää olla jotain laskentamenetelmiä, metodologioita, jotakin osoittaa, että kyllä se niin oli, että se mun raha oli sulle tosi tärkeä, että sä et ois sitä muuten tehnyt. Mutta me ei koskaan voida täysin pitävästi sitä sanoa, että niin kuin, olisitko sä sitten kuitenkin jostain syystä sen tehnyt ilman munkin rahoja, koska semmoista todellisuutta ei koskaan tapahtunut sitä jos-asiaa. Eli jos mä en oiskaan, niin mitä olisi tapahtunut. Ja sen takia meillä ei ole sitä ikinä ole sitä aktuaalista vertailukohtaa, mutta on asioita, missä se pystytään mun mielestä aivan riittävän pitävästi todistamaan. Että jos jonkun investointihankkeen kannattavuus nousee niin kuin niin sanottu irri nousee vaikka 10-10.3, niin se siinä niin kuin kompensaationa sä voit niin kuin kysyä, että onko se nyt oikeasti merkittävä asia vai ei. Mm. Mutta jos on joku tämmöinen hanke, jolla on hyvin vähän, jos ei mitään muuta tulovirtaa ilman tätä päästökompensaatiota, ja se päästökompensaatio on sille käytännössä niin kuin ainoa tulovirta, joka tekee siitä yleensä kannattavan sit toiminnan. Silloin voidaan sanoa suhteellisen suurella vahvalla todennäköisyydellä, että kyllä ilman tätä kompensaatiorahaa ei olisi mitään tapahtunut. Sanotaan vaikkapa nieluhankkeet, että jollain ei välttämättä ole mitään taloudellista kannustinta vaikkapa lisätä jonkun mangrovemetsän biomassan määrää, jos ei joku sille siitä maksa. Aivan. Ja silloin tämmöinen päästökompensointi voi olla niinku keino tehdä siitä sille business case. Ja silloin siinä on niinku lisäisyyskeissi olemassa. Mutta sitten siinä siis se John Oliverilla, niin just näitä kritisoitiin taas tällaisia puuhankkeita, että sanoit, että joo, minä hakkaisin nämä puut muuten, jos et maksaisi siitä. Niin miten ne nyt sitten, että tavallaan, että kun mehän ei tiedä, että olisiko se tyyppi nyt oikeastaan laittanut metsänsä sileäksi, vai oliko se sitten kuitenkin, niin kuin, että hän olisi nauttinut siitä luonnosta. Joo, sitten sit tullaan rajatapauksiin just, että sitten on niin kuin hankala. Sitten on niin kuin hankalia kysymyksiä yksinkertaisesti. Ja näitähän on vaikka niin kuin Brasilia on kanssa niin kuin valtiona tämmöisiä ajatuksia esittäneet ja jotkut muutkin maat, että meillä on tässä esimerkiksi jotain luonnonvaroja tässä maan alla, joita me ajateltiin nyt alkaa kaivamaan ja se vaatii nyt näiden metsien poistamisen tästä, mutta jos maksatte meille korvausta siitä, että me ei hyödyntä näitä tässä metsän alla olevia luonnonvaroja, niin sitten me ei tuhota tätä metsää. Ja sitten se onkin aika hankala kysymys. Voidaan taas ajatella, että jos me maksetaan niille tarpeeksi, että ne ei ota sitä taloudellista hyötyä siitä, jostain vaikka kaivoksesta, niin siinä tavallaan on kieltämättä lisäisyysargumentti, mutta sillä se tuntuu hankalalta. Ja maksaako se 100 vuotta sitten vai kuinka kauan? Niin. Sitten on tämä pysyvyyskysymys, että kauan se, jos on vaikka nieluhanke, niin kauan se pysyy se hiilinielu. Ja näin. Voidaanko sitä lisäisyysajattelua soveltaa myös siihen, että oikeasti jos mä teen nyt rahallani jotain, millä on selkeästi vaikuttavuutta, niin sillä ei olekaan vaikuttavuutta, koska jos mä en tekisi, niin joku muu tekisi sen saman investoinnin tai sijoituksen. Et loppujen lopuksi mulla ei olekaan niinku mitään oikeutta kleimata, että mä oon nyt niinku parantanut maailmaa tuottamalla tuota vaikuttavuutta tämän investoinnin kautta, koska jos mä en tee sitä, niin joku muu tekisi sen. Ja varin, kun se on jo tehty siinä vaiheessa, että eihän niitä etukäteen makseta, eikö niin? Vai joku on tehnyt se ja sitten se myy oikeuksia, eli se on tapahtunut. Niin, aivan. Eli sitten, jos sä vaikka omistat aurinkovoimalan ja se vaihtaa, joku muu ostaa sen sulta, niin tapahtuuko siinä vaiheessa, siinä transaktiossa enää, onko se enää vaikuttavuussijoittamista sitten? Niin, ja kato, kun ne myydään jälkikäteen, ne kompensoivat, jälkikäteen. Niin. Hyvä kysymys. Näin on, ja tätä mekin meidän töissä mietitään, aina kun me mietitään, että pistettiinkö nyt 10-15 miljoonaa tähän johonkin rahastoon tai hankkeeseen, niin että tarvitaanko tässä meidän rahaa? Joo. Niin kuin tosi monissa tapauksissa niin vaikea sanoa sit loppujen lopuksi, että olisiko se raha löytynyt jostain muualta vaikka näin. Sitten täytyy niin jotenkin kohtuudella yrittää niin kuin sitä arvioida. Mutta meillä on se aiempi se niin sanottu Kioton mekanismimarkkina, niin mun mielestä siinä
mentiin silloin 10-15 vuotta sitten metsää tässä, että yritettiin niin kuin liian epätoivoisesti niin kuin juosta, se tavoitella sitä lisäisyyden todistelemista, ja siitä tuli hirvittävän raskas prosessi, mutta silti se mekanismi kärsi tosi pahasti niin kuin ei-lisäisistä hankkeista, joita kuitenkin meni sitten niiden erinäisten sääntöjen takia läpi siellä. Joo, niin onko tällaista enää olemassa, kun ainakin näitä vapaaehtoisia päästökompensaatioita, niistähän puhutaan hirveästi, että yritykset kompensoivat ja osa niin kuin omiakin, ja, mutta onko nyt tällaista päästökaupan piirissäkin sitten? No, niitä yksiköitä tavallaan edelleen on olemassa, mutta jos ajattelee nyt sitä markkinaa, missä toimitaan, niin, niin. Kyllä, nyt tällä hetkellä niin kyllä se on niin kuin tämä vapaaehtoismarkkina, jonka pohjalta mennään. Että se on, nythän tässä on tosi iso tämmöinen markkinakasvuodotus, tosi houkutteleva mahdollisuus niin kuin myös niin kuin sijoittajille, jos ajattelee ihan niin kuin businessen kannalta, mutta myös että ihan ilmaston kannaltakin. Tämä tulee varmaan nyt seuraavan 10 vuoden aikaa kasvaa ihan räjähdysmäisesti tämä markkina. Se on varmaan ennen kaikkea sitä vapaaehtoismarkkinaa. Vapaaehtoismarkkina, missä yritykset esimerkiksi on tehnyt just näitä net zero-targetteja, ja sitten niillä on, niin kuin, että ne osan siitä, osan vähentää itse ja loput sitten kompensoi aivan, vapaaehtoismarkkinoiden aivan. kautta. Sitten on tässä Pariisin sopimuksen puitteissa on tämä niin sanottu artikla 6, joka on se sitten enemmän tämä niin kuin regulaatiopuoli, että valtiot voi rakentaa. Yrittävät rakentaa kovasti, mutta hitaasti etenee niitä just sitä enemmän niin kuin regulaatiopohjasta, että olisi niin kuin ihan regulaatiolla luotua kysyntää vaikkapa sitten, tai vähintäänkin mahdollisuus hyödyntää näitä, mutta mä uskon, että, se on semmoinen ihan oikea markkina, missä on niin kuin oikeita markkinatoimijoita, kiinnostavia volyymeja, niin se tulee varmaan kestää vielä. Eikö kaikkein helpoin tapa vähentää päästöjä olisi ostaa päästöoikeuksia pois ja jemma tänne patjan alle, tai en tiedä, voiko niitä mitätöidä, jolloin päästöt vähenee, koska niitä, ketkä päästää paljon, niin ne ei voi ostaa niitä markkinoilta, kun niitä ei enää ole niin paljon. Tämä ei ole varmaan tällä hetkellä kovin suosittu ajatus huomioida energiahinnan ja kaiken tuskan, minkä keskellä kaikki ollaan tässä. Kyllä, että kompensaatiomarkkinoiltahan sä et voi tavallaan ostaa niitä, kun siinä ei ole kiintiötä, mitä ostaa, mutta siis EU-päästökauppamarkkinoilla periaatteessa voi taata, mutta siis kiintiön ostaminenhan ei ole päästövähennystä, se on pakottamista, jonkun muun pakottamista päästövähennyksiin, mutta periaatteessa, jos sä oot niin kuin Uber-rikas jamppa, ehkä olet, en tiedä, niin voithan sä alkaa ostaa sitä markkinaa lyhyeksi tietysti. Mutta jokuhan voi puulata rahaa niin voi, nimenomaan, joku voi antaa kympin sinne sitä lähinnä. Jos sä voit puulata rahaa, mistä sitä sitten tarpeeksi löytyykin, mutta periaatteessa näin tietysti voi ostaa niukkuutta markkinoille ja sitä kautta nostaa vähentää sitä kiintiötä ja nostaa hintaa, ja silloin tietysti ne päästövähennykset alkaa varmaan tapahtua nopeammin. Mä en tiedä onko se kanava, mitä kautta tässä ehkä nyt kannattaisi sitä asiaa edistää, mutta periaatteessa näin. Itsekin siis harjoitan välillä päästökompensointia muun muassa, niin harjoitan sitä eri kanavien kautta, mutta yhtenä kanavana ostamalla EU-päästöoikeuksia pois EU-päästökauppamarkkinalta, niin silloin mä oon tavallaan niin kuin aiheuttanut päästön, mä sitten aiheutan vastaavasti sen, että joku päästökauppavelvollinen saa päästää vastaavasti vähän vähemmän. Mutta jos ostaa niitä kompensaatioita, niin miten sä valitset, minkä sä ostat, että mistä sä tiedät, että mikä nyt olisi niin kuin oikeasti toimiva ja hyvä? Onko joku sertifikaatio, jota sä katsot, vai hanketyyppi, vai mikä siinä? No, on näitä sertifikaattejakin markkinoilla. Tämä vapaaehtoismarkkinoilla on näitä gold standard sertifikaatteja. Niitä oli jo silloin kiotomarkkina-aikana, ja sitten näyttää Verra olevan yksi tämmöinen. On niitä sitten tämmöisiä riippumattomia. No, esimerkiksi nämä on semmoisia paljon käytettyjä. Onko niistä joku hyvä? On hyvä kysymys, että niissä on varmasti puutteita. Voi olla, että siellä on yksiköitä, jotka niin sanotusti vuotaa vähän sitä kuumaa ilmaa sitten myöskin, että onko se lisäisyys niissäkään kaikissa ihan kunnollista. Niin kyllä mä edelleen uskon, että jos itse haluaisi tehdä vaikka vapaaehtoismarkkinalla kompensointia, niin joutuisin katsomaan joka ikisen hankkeen niin kuin ihan itse ja varmistumaan siitä. Että en ehkä mihinkään yksittäiseen niin kuin sertifikaattiin valitettavasti, niin ihan täysin ainakaan uskaltaisi luottaa. Että kyllä se on sitten kuitenkin ostajan silmässä myös sitten tässä, että jos haluaa tehdä oikeaa kompensaatiota, niin pitää katsoa tarkemmin kuin vaan, että oliko sillä joku tietty sertifikaatti. Voidaan varmaan yhteenvetona sanoa, että sulla on, en veikkaa, vaan tiedän, että aika paljon keskimääräistä paremmat
kyvykkyydet arvioida jonkun tietyn päästökompensaation totuudenmukaisuutta tai tehoa kuin tavallisella jampalla tai pirkolla, niin ei ole helppoa sinänsä ja varmaan tähän jotain standardeja. Kaikki asiathan kehittyy eteenpäin mentäessä ja virheistä opitaan ja aukot täytetään, mutta se vie aikansa ja ollaan tässä varmaan aika pitkä matka kuitenkin jo tultukin. Kyllä joo, kyllä ilman muuta, niin en mä sille halua väheksyä näitä standardien merkitystä. Kyllähän jotkut yleispäätävät säännöt pitää olla ja niihin pitää pystyä luottamaan ja se markkina ei voi toimia niin, että niin kun, sä et ikinä saa mitään likviditeettiä aikaiseksi, jos tämmöisellä markkinalla jokainen ostaja joutuu aina katsomaan, että mistä nämä nyt on tullut. Jep. Näin se juurikin on. Eli sä oot ilmastoskenaarioista puhunut Twitterissäkin ja oon sitä siellä seurannut ja se on sellainen asia, mitä no kaikkihan niitä vähän niin kuin alalla yrittää miettiä. Ja voisi auttaa siihen, että mitä ne ilmastoskenaariot sitten on, kuka niitä tekee, miksi ne on tärkeitä, vaikka miksi säkin tätä keskustelua haluat nostaa? No, ne on tärkeitä sen takia, että ne ensinnäkin näyttää sen kokonaiskuvan, että niin kuin sanottu, että tämä on kuitenkin, tämä on isossa kuvassa yksinkertainen, mutta sitten kun sitä rupeaa katsomaan tarkemmin, niin se on aika kompleksinen lopulta, niin nämä skenaariot on kiinnostavia niin kuin kokonaiskuvauksia siitä, että mihin me ollaan menossa, vähän niin kuin, että jos ei mitään tehdä ja sitten niin kuin mitä tarvitsisi tehdä, jotta päästäisiin niihin skenaarioihin. Se on vaan niin kuin mulle itselleni sen ison, mä itse käytän niitä lähinnä niin kuin ison kuvan ymmärtämiseen, jotta mä pystyn esimerkiksi itse priorisoimaan omassa työssäni, niin kuin, että mitkä on niin kuin vaikuttavia, missä on gapit ja missä pitää tapahtua ja missä ne ongelmat on, niin mä niin kuin tarkastelen itse niitä siitä näkökulmasta. Et niitähän tekee tietysti sitten monet tahot, että on ne tunnetui varmaan tietysti IEA, kansainvälinen energiajärjestö, on varmaan nyt kuitenkin se kaikkein tunnetuin ja perinteikkäin skenaarioiden tekijä ja varmasti myös kun on tunnetuin, niin myös kaikkein haukutuin ja näin, mutta mä pidän sitä hyvin pätevän ammattitaitoisena tahona ja itse kyllä niin kuin arvostan todella paljon, luen tarkkaan muun muassa heidän skenaarioita. Ja sitten on mun toinen paljon viitattu, jota tietysti luen edelleen hyvin tarkkaan, ja mun entisen työnantajan kansainvälisen uusiutuvan energiajärjestön skenaariot, niin on kanssa semmoinen hyvin näkyvä skenaario. Ja sitten on ihan yrityksiä, no tietysti analyysitalot, on Bloomberg New Energy Finance, tietysti tekee näitä omia skenaariotöitänsä, ja Rystad ja muut tämmöiset energiasektorin kaikki konsultit tekee omiansa ja näin, että onhan niitä. Mutta sitten on tietysti niinku yrityksiä, että yksi tunnettu niinku vaikka öljyalalta, niin BP on yksi tämmöinen, BP:n outlookit on semmoisia hyvin luettuja ja viitattuja myöskin. Onko ne objektiivisia sun mielestä? No, olin just tullut siihen, että sitten niitä voi kritisoida eri asioista. Ei ne sillä niinku hirveän välttämättä äärettömän epäobjektiivisiakaan ole, mutta kyllä kun niihin perehtyy tarkemmin, niin se mikä niissä mun mielestä on myös kiinnostavaa, että ne kaikki tavallaan kertoo sitä samaa tarinaa isossa kuvassa, mutta kun niihin perehtyy tarkemmin, niin ne oletukset ja sitten jotkut aika isommatkin asiat, niin on johtopäätökset, mutta saattaa olla yllättäväkin erilaisia niissä. Että kyllä sen näkee ihan selvästi. Irena, mun entisellä työnantajalla, niin kyllä siinä vaan niin kuin painottuu enemmän uusiutuvaa energiaa niin kuin ratkaisuna. Ja jos ajatellaan tätä hiilen talteenotto, CCS-teknologiaa vaikka, niin heidän skenaarioissaan se liittyy nimenomaan bioenergian niin kuin siitä syntyvien päästöjen talteenotto ja vähemmän vaikka fossiiliseen, kun taas IEA:lla on niin kuin tasapainossa vähän niin kuin kaikenlaista CCS:ää. Sitten taas BP:llä niin ymmärrettävästi on ehkä vähän optimistisemmat odotukset niin kuin siitä kauan öljyä vielä ostella. Että kyllä niissä niin kuin näkee paljon eroja ja kyllä ne erot tuppaa ehkä vähän niin kuin heijastelemaan kyllä sitä taustaa. Kyllä niissä on mun mielestä on niin tärkeää ymmärtää, kenen skenaariota lukee. Ja sitten aina tietysti se on niin kuin työlästä, mutta ne oletukset on niin kuin hyvä niin kuin suurin piirtein ymmärtää, miten se on tehty ja miten niihin on päästy. Et muutenhan ne skenaariot ei paljon mitään kerro. No mitäs sitten se maakaasun rooli? Nyt tässä EU:n kestävyysluokittelussahan maakaasu pääsi kovinkin kiistellisesti sitten mukaan. Ensinnäkin, mitä mieltä sä oot tästä asiasta ja miten se näyttäytyy näihin ilmastoskenaarioihin? Mä tiedän, että sä peukutat sitä
Twitter-käyttäytymisen perusteella sun mielestä se on ihan hyvä juttu. Mutta sä oot mennyt pintaan syvemmälle sinne. Joo, siis ehkä se mitä mä itse yritän niin kuin kommunikoida, niin on semmoista niin kuin tasapainosta, ei mustavalkoista kommunikoida. Ehkä se, että jos mun jotkut kommentit on vaikuttanut niin kuin maakaasun peukuttamiselta taksonomiassa, niin se on ollut ehkä enemmänkin semmoista tasapainon hakemista. Se ei ole kovin suosittua Twitterissä hakea tasapainoa. Ei varsinkaan siellä ja varsinkaan tässä aiheessa. Että niin kuin, niin yksi mun motto on, että niin kuin rakasta totuutta enemmän kuin viiteryhmiäsi. Jos haluat saada kavereita, niin ei välttämättä kannata niin kuin sanoa mitään maakaasua puolustelevaa taksonomian puitteissa. Mutta siis se on hirveän ongelmallinen kysymys, eikä se ole yhtään mustavalkoinen kysymys. Ja siellähän taksonomiassa on määritetty energian tuotannolle, että jos on tämä niin kuin merkittävä kontribuutio, niin se on se 100 grammaa kilowattitunnilta, että sen ali pitää olla päästöt energiantuotannossa, niin sitten se on niin kuin se, onko se nyt strong contribution, mikä se on se kuitenkin, että sitten se on niin kuin taksonomian mukaista sen kriteerin osalta. Joo. Ja mä oon ihan siis kirkasotsaisesti niin kuin tiedeperusteisesti ja teknologianeutraalisti, että jos maakaasu vaikka CCS:n avulla tai jotenkin pääsee alle sen 100 gramman, niin miksi se ei sitten saisi? Siis eikö saisi? Se aina pääse, että onko se ei, vaan, jos ei on se pääse. CCS? Joo, ei se mikä alle tahansa maakaasu ei siis ole siinä luokittelussa ei, OK? Ei, joo, siinä on niin kuin kaksi mahdollisuutta. Just sekin, että ihmiset, mä uskon, että suuri osa, jotka kritisoivat sitä, niin eikö sitä ole lukenut, miten se on määritelty siellä. Että siinä on kaksi hyvin tapaa. Harva on lukenut, niin, mitä kyllä, siellä on määritelty joo. Siellä 600 sivussa. Joo, kyllä. Mutta jopa ne, jotka kommentoi tätä asiaa ja keskustelee siitä. Mutta, niin varmasti. Käsi ylös virheen merkiksi. No, mutta, joo, siis mä en todellakaan lukenut sitä 600 sivua. Mutta että siinä on niin kuin kaksi asiaa. Toinen on vaan se, että sä pääset on alle 100 gramman per kilowattitunti. Ja silloin mä oon sitä mieltä, että se vaihtoehto pitäisi olla siellä. Että jos CCS sitä tulisi niin halpaa, niin silloin se on mun mielestä vähän päästä. Suomen CCS ei ole kai. Hiilidioksidin talteenotto ja varastointi, että niin otetaan se päästö talteen ja varastoidaan. Se on myös niin kehittäjänä onko olevaa se on nyt, onko se nyt siis ainoa keino, jolla maakaasun saa siihen kestävyysluokitteluun tällä hetkellä? No joo, jos se niin kuin maakaasuna poltetaan energiaksi, niin kyllä se on melkein niin kuin ainoa, millä siihen voi päästä. Okei, tämä brändti on jäänyt kyllä nyt pois. Joo, että sitten on niin kuin se toinen reitti, on just se, mikä mun mielestä on sit se ongelmallinen, mistä mäkään en tykkää hirveästi, niin on se, että sitten puhutaan tämä do no significant harm. Nyt mennään tosi ärsyttäviin terminologioihin, mutta siinä on se korkeampi 270 grammaa kilowattitunnilta, niin sen allehan niin esimerkiksi maakaasulla pääsee, jos tekee pelkästään lämpöä tai sitten tämä yhdistettyä sähkö- ja lämmöntuotantoa, niin siinä on se hyötysuhde on niin korkea, että modernissa laitoksessa pääsee alle sen 270. Ja silloin se voi päästä, jos se täyttää niin kuin pitkän listan kaikenlaisia muita kriteerejä ja siirtyy 2035 mennessä täysin käyttää puhtaita polttoaineita. Siinä on polku sinne ja sitten siinä on kaikkea muuta, että sen pitää korvata. Ei meillä ole aikaa mennä niihin detaileihin, mutta mun pointti on se, että mäkään en sitä B-vaihtoehdosta tykkää, millä se maakaasu. Siinä on nyt niin kuin selvästi enemmän niin kuin politiikkaa kuin tiedettä niin kuin siinä vaihtoehdossa, mutta se on tavallaan kohtuullinen yritys löytää poliittinen kompromissi varmaankin sitten. Ja sitten mun pointti on ollut se, että me ei tulla kyllä, että jos niitä oikeasti sovelletaan niitä kriteereitä, niin sen B-kategorian kautta ei niin kuin kauheasti eikä kauhean pitkään tule niin kuin maakaasulaitoksiin pääseen taksonomian piiriin. Ne ei ole niin kuin helppo täyttää ne kriteerit missään tapauksessa. Siis mitä tämä nyt tarkoittaa, tämä do no significant harm? Miten, siis tämä on, siis mun täytyy tunnustaa, että mä nyt pikkusen putosin kärryltä, eli siis 2035 oli se niin kuin raja. Mitä piti siis vähentää? Silloin ei saa olla yhtään. Silloin pitää saa polttaa vähäpäästöistä polttoainetta. Mutta mitä se tänä päivänä sitten tarkoittaa tämä do no significant harm, että jos mulla olisi nyt maakaasu laitos? 280 oli raja. 270, joo. Eli jos sä täytät jonkun muun niistä taksonomian niin kuin osa-alueista niin kuin sen merkittävän kontribuution, niin sitten energian osalta sen toiminnan pitää olla niin kuin alle sen 270 grammaa. Se on sen do no significant harm raja. Raja energiantuotannon päästöissä. Mikä se muu voisi olla, mitä täyttäisi? Mikä se tavallaan voisi olla se positiivinen kontribuutio? Että niin, en mä maakaasusta osaa sanoa, että missä muussa yhteydessä, mutta mä ajattelin, että jos nyt olisi joku toimenpide, jossa sitten vaikka osa jotain ratkaisua olisi niin kuin
käyttää maakaasua, niin periaatteessa. Mm. Mutta siis se ei ole nyt se, tämä menee nyt vähän monimutkaiseksi tämä asia, mutta että niin kuin sä voit saada sen merkittävä kontribuutio, eli sä täytät nimenomaan sen ilmasto päästövähennyskriteerin sillä, että sä et pääse siihen 100 grammaan, vaan saat alle 270 grammaa, eli sallitaan se vähän korkeampi päästö tässä kohtaa, kunhan sä täytät niin kuin hirveän määrän pitkän listan niin kuin aika hankalasti täytettäviä kriteereitä, ja kunhan sä 2035 oot hankkiutunut siitä maakaasun polttamisesta kokonaan eroa, niin se on niin kuin, että ehkä se pointti on se, että mä en niin kuin usko, että nyt ihan järjetöntä määrää niin kuin voi päästä, jos niitä kriteereitä sovelletaan niin kuin tiukasti, niin kuin siinä lukee. Jos niitä sovelletaan väljästi, niin sitähän sinne voi päästä. Aivan. Ja tietysti nehän ei ole mitenkään eksakteja ne asiat siellä. Joo, se on hirveän paljon kiinni, mitä se joku kolmas riippumaton osapuoli sitten tulkitsee ja miten komissio sitten vaatii tulkittavan niitä. Jos tulkinta tulee olemaan niin kuin suht sitä, mitä siellä tekstissä sanotaan, niin onko tämä ehkä vähän turhaa, paljon melua tyhjästä? No se oli, meinasin tuossa heti alussa sanoa, hyvä kiitos kun otit esille. Mun mielestä tavallaan tämä taksonomia kaiken kaikkiaan nostanut vähän liikaa nyt metakkaa. Sitten mä ehkä vähän itse sitä mieltä, että ehkä parasta olisi puhua siitä kaiken kaikkiaan vähän vähemmän. Että se on ihan hyvä, että se tuli, mutta viime kädessä se on niin kuin ympäristömerkki sijoitustuotteille ja rahoitustuotteille ja edelleen, niin tarkoitus on, että ainoastaan pieni osa maailman kaikista sijoituskohteista täyttää nämä kriteerit, ja edelleen suurin piirtein ne kaikki muutkin asiat tulevat kyllä rahoitettua. Mä en usko, että kenenkään tarvitsee olla, niin kuin, tämä on tietysti helppo sanoa, kun ei ole niin, kuin, niin pahasti omaa uhka ei kohdistu itsensä. Mä ymmärrän niitä, jotka on huolestuneita, mutta en sitten kuitenkaan pitäisi ehkä nyt sellaisen kohun arvosena kuin mitä tämä nyt on ollut. Ja mä itse asiassa, jos ajatellaan niin kuin rahoitussektorin ohjaamista kohti nyt sitä kestävää järjestelmää, niin mä keskittyisin enemmän nyt muihin asioihin kuin taksonomia, vaikkapa tämä TCFD, nämä tämmöiset niin kuin selkeästi siihen taloudelliseen raportointiin linkitetyt tai sisällytetyt niin kuin ilmasto- ja päästöraportoinnit ja informaatiot. Joo, sen edistäminen. Siinä on momentumia ja se edistää näitä asioita niin kuin paremmin ja näin. Mä oon ehdottoman samaa mieltä ja tässä jos miettii omaa toimintaa, niin pääsääntöisesti ostellaan ja myydään toisilta sijoittajilta pörssiosakkeita tai joukkovelkakirjoja ja silloin me ei oikeastaan rahoiteta mitään. Mutta siltikin tämä taksonomia meidän pitää raportoida siitä paljon. Kyllä. Ne luvuthan on tosi pieniä kaikilla, koska maailman indeksistä, onkohan tällä hetkellä noin 3% on ehkä taksonomia kelpoista, voi olla allekin. Joo. Tai anteeksi, taksonomian mukaista, sekin on vielä eri asia, taksonomia kelpoinen ja taksonomian mukainen. Ja rakentaa sijoitustuote, joka sijoittaa 50-100 arvopaperiin ja haluaa, että sen taksonomian mukaisuus on niin kuin yli 50 tai saati sitten 80, niin se on niin kuin ihan hurjaa. Oh. Riskit on koholla, koska se keskittyy, se on niin kuin ei ole hyvin hajautettu, koska kyllä, se on taksonomian mukaista liiketoimintaa. Ja kyllä. Jossain vaiheessa näytti, että tämä lähtee ehkä ohjaa sijoittamista vähän väärille poluille, mutta koko ajan vaikuttaa siltä, että se merkitys tässä mielessä ehkä dilutoituu, pienenee koko ajan. Ja se on sääli, että se on vienyt myös fokusta pari vuotta vähän pois kaiken fiksun kehittämiseltä siinä aikana. Mutta tässä on niin vähemmällä jäänyt just esimerkiksi tämä TCFD, mitä nyt on niin tosi paljon näitä isoja talousalueita, että Jenkkien tämä Fed alkaa nyt, ei kun SEC, anteeksi, tämä niin rahoitusmarkkinavalvoja, niin alkaa vaatia siellä listatuilta. Kaikilla, kenellä on niin listattuja arvopapereita markkinoilla, niin pitää alkaa raportoimaan tämän TCFD. Se on erittäin hyvä juttu. Mukaan. Ja EU rakentaa kanssa sen varaa ja on tuolla kehittyvillä markkinoilla myöskin, mikä on kiinnostavaa, niin alkaa näkyä näitä isompia kehittyviä talouksia, jotka alkaa kanssa, niin kuin, ei nyt täydellisesti, mutta askel askeleelta implementoimaan. Se on niin kuin semmoinen trendi, jos ajattelee tämmöisiä niin rahoitusmarkkinan niin kuin ilmastoraportointiasioita, mitä mä seuraan niin kuin paljon suuremmalla kiinnostuksella suoraan sanottuna. Joo. Tässä on kyllä ihan valtavasti politiikkaa kaikissa näissä teemoissa ja tässä koko ilmastorahoituksessa, mitä ollaan nyt puhuttu, että just se, että jos niin kuin skenaarioissa on poliittisia intressejä tai omia intressejä taustalla, niin sitten on myös tässä taksonomiaa vaikuttanut. Ja niin. Mistä johtuu, että tässä on paljon politiikkaa mukana? Mulla on vastaus. Se johtuu siitä, että no vastaa sä ensin, niin mä sitten. Ole hyvä.
No varmaan tätä muutosta ei tapahtuisi, jos ei olisi niinku politiikkaa. Että. Joo, se on osasyy, mutta kun ulkoisvaikutukset taloudellisella toiminnalla, joka päästää CO2, niin sillä on, tai CO2-ekvivalenttia, jotain muuta kasvihuonekaasupäästöä, niin sillä on ulkoisvaikutuksia, joka pitäisi olla hinnoiteltu. Jos se olisi hinnoiteltu, niin kuin päästökauppahan hinnoittelee ulkoisvaikutuksia, ja se on loistava juttu, ja se on oikea juttu. Se ohjaa resursseja maapallon kannalta oikein ja taloudellisesti oikein, kun ne on hinnoiteltu ne ulkoisvaikutukset. Mutta läheskään kaikella ei ole sitä ulkoisvaikutusta mekanismia se hinnoittelu, jolloin sitten joudutaan poliittisesti sörkkimään mitä ihmeellisimpiä juttuja tavallaan. Ja pyritään ohjaamaan sitä, kun se markkinamekanismi oikeasti olisi se paras tapa ohjata. Eli politiikkaa tarvitaan, ja nyt meillä on Aleksin myötä vähän parempi käsitys siitä, miten kaikilla tavoilla se vaikuttaa näihin eri teemoihin. Ehdottomasti. Monilla. Sehän tässä välillä on haasteena, että jotkut näistä markkinoista, vaikka se kompensaatiomarkkina ja päästökauppa, ne on niin kuin poliittisesti luotuja markkinoita, ei ainoastaan poliittisesti ohjautuja, kyllä, vaan ne on olemassa kyllä ainoastaan poliittisilla päätöksillä, ja silloin myös poliittinen riski ehkä on kertoluokkaa suurempi. Se markkina voi myös hävitä poliittisella päätöksellä. Sähkön kulutus ei häviä poliittisella päätöksellä, mutta päästöoikeuksien olemassaolo voi periaatteessa hävitä. Evoluutio ei ole täydellinen, se ei ole kyennyt luomaan päästökauppaa, siihen on tarvittu poliitikkoja. Ei ole pystynyt, joo. Mutta se on luonut poliitikot ehkä. Eli tavallaan siis evoluutio on voinut tämän. Olemmekin kaikki syvässämme biologeja. Jees. Kiitos Aleksi. Oli näistä jokaisesta aiheesta olisi voinut keskustella päivän. Kyllä. Päivän jouduttiin vähän nyt niin kuin chippaamaan niin sanotusti tätä keskustelua ja itse ainakin opin taas paljon uutta ja oli kiva jutella. Samoin kiitos munkin puolesta. Tämä oli kyllä tosi mielenkiintoista. Kiitoksia. Tosi niin kuin sanottu ja sanoitte, että äärettömän kiinnostavia aiheita ja todella mukava oli päästä keskustelemaan teidän kanssa. Mitäs sitten? Olisiko Mika sulla tähän sitaattia? Meillä on jakson sitaatin aika. Onhan mulla. Sitaatti kuuluu näin, että olemme luoneet nykyisen maailmamme ajattelullamme, joten emme voi muuttaa sitä ilman, että muutamme ajattelutapaamme. Ja tätä ei ole sanonut Mr. Nobody, vaan itse Albert Einstein. Tämä on kyllä todella kaunis sitaatti. On diippiä. On. No, mä oon pragmaatikko, joten mä heti mietin noita ilmastoskenaarioita, eli että jos nykyinen järjestelmä kaipaa muutosta, niin tarvitaan uusi ajattelu, eli uusi skenaario, jota sitten lähdetään tavoittelemaan. Mites Aleks? Kyllä. Mites sä tulkitsit sitten? Toi kolahti, toi Mikan sitaatti, tosiaan niin kuin tiedetään. Se oli Einsteinin. Älä nyt. Näin nämä lähteet häivytetään ja nyt se on... Joo, nyt se on Leskinen 2022 kursiivilla, mutta niin, mitä olisinkaan sanomassa, mutta niin siis, että tässä ilmastotyössä ja energiasiirtymässä, kun tämä, niin kuin tuossa aiemmin puhuttiin, että kun näitä ratkaisuja alkaa vähän niin kuin olemaan jo, ja tämä ei ole niinkään, niin kuin, tämä on selvästi, tämä on teknistaloudellinen ongelma, mutta ne fundamentaaliset syyt tavallaan muutoksen hitaudelle on ihan muualla. Niin kuin todellisuus on myös sosiaalinen konstruktio ja myös tämä ilmastokysymys, vaikka sillä on luonnontieteellinen peruste ja sen ratkaisu on luonnontieteellis-tekninen perusta, niin ilmasto-ongelma yhteiskunnassa on yhteiskunnallinen kysymys. Ja toi on just noin, että meillä on niin kuin jollain tavalla niin kuin vääränlainen ongelma päässä tai meillä ei ole niin kuin riittävästi ongelmaa päässä ollenkaan tai muuta. Et just näin, että tässä on nimenomaan tosta kysymys mun mielestä tässä ilmastonmuutoksenkin, että me saataisiin vauhtia tähän nimenomaan. Tosta se roikkuu se homma. Ratkaisut on ajattelutapaa pitää muuttaa. Niin, nimenomaan, kyllä. Yes. Todellisuuskäsityksen pitää muuttua. Sitten hashtagillä rahanvastuu. Me haluttaisiin, että keskustella taas tästä lisää tulla sosiaalisessa mediassa teidän kuulijoiden kanssa. Kiitos teille, jotka olette tänne asti kuunnelleet. Voitte kommentoida ihan mitä nyt sitten mieleen tuleekaan, mutta mua kiinnostaisi, että oletko sä ostanut päästökompensaatioita joko yritykselle tai sitten itsellesi omiin päästöihin, ja jos, niin miksi tai miksi ei?
No mua kiinnostaisi oikeastaan tietää, että näetkö ilmastoskenaariot hyödylliseksi ja uskotko niiden objektiivisuuteen? Mites? Sullakin on varmaan jotain. Joo. Mua nämä rahoitusasiat kiinnostaa paljon ja mielellään kuulisin, jos jollain on näkemyksiä, että mikä pitäisi olla keskuspankkien rooli tässä ilmastonmuutoksen torjunnassa ja rahoituksen kanavoimisessa. Se jakaakin varmaan mielipiteitä. Se jakaa myös mielipiteitä. Joo. Lähes yhtä paljon kuin taksonomia. Aivan. Hyvä niin. Eli palataan asiaan ja toiveitakin saa aina esittää meille. Kiitos. Kiitos.